Turbo. Siigaa, mitä mä kiilaan ton saturnuslaisen juntin ohi. Jee! Yeah, se on mä! Tän galaksin tiukin prätkäjätkä. Au! Ja vaatimattomin. Mitä elämää? Päästelään vaan hanat aukki pitkin poikin kosmosta. Ja hyvin! Oi! Pyyhkii. Kohde tunnistettu. Se on megasylinterinen salamapyörä, joita käyttää vain eräs marsilainen hiiriyhdyskunta. Mahdotonta! Eikö ne hiiret pitänyt tuhota, kun me valtasimme Marsin? Mitenköhän? Räjäyttäkää se alus atomeiksi, kuuletteko? Joku ei pidä meistä. Jees! Hajusta päätellen ystävämme plutolaiset ovat liikkeellä. Taidettiinpa törmätä sikäläisen hävittäjään. Niitä tänne. Savustetaan evät irti niistä niljakkeista. Ja yksi grillattu kalankallo siis tilattu. Oho! Homma toimii paremmin jo sammut ennen kuin ase lentää ulos ovesta. Ajoitus ennen kaikkea. Mitä nyt tehdään? Pattaa alas tietenkin! Prätkähiiret Marsista. Hanat auki. Olis sittenkin pitänyt hommata ohjaustehosti. Wow, pian tärähtää! Nyt tuli kiire! Valmiina hätälaskuun, moto! Jätkät, kuulkaas! Tässä maailmankaikkeudessa on vain 3 asiaa, joihin voi luottaa. Oma pää, kaverit ja oma pyörä! Kypärät päähän! Ja ei kun, hanat auki! Ja Chicago siirtyy ulkovuoroon. Pyhä täkärrys! Mikä se oikein oli? Hehe, hauskaa, että olitte kaikki meitä vastassa. Lätty kiinni, Vinski. Toivottavasti emme ole häiriöksi. Hyvä urheilukansa! Noni, jätkä kaasua! Tänne, Juuso, heti! Kuules, kullanmuru, etkä vaan aikonut kolhia tällä ketään, ethän? En! No hyvä, siinä tapauksessa. Bingo! Kai tästä mennä, äiti taitaa jo kaivata. Jehna kikka vai mitä? Kiitos, hyvä herra, sakai olla hodari! Hodari? Mikä ettei? On joskus kuullut näistä. Hyvää jatkoa vaan! Anteeks. Sattuisko löytymään tinappia? Miten täältä pääsee alas? Niin kuin ennenkin. Antaa palaa! Top, top, top! Kuunnelkaas! Kone reistaa! Älä itke, Ines. Etsitään varaosaliike ja fiksataan pyörä kuntoon. Enpä tiiä, ollaan jo ajettu kilsa tolkulla, eikä näkynyt korjaamoa. Jatketaan etsintää. Tää paikka näyttää jotenkin oudon tutulta. Ikävä kyllä. Tsiikatkaa, silmän kantamattomia, syviä monttuja ja luhistuneita rakennuksia. Joo, mut on tässä jotain hyvääkin. Mitä mukaan? Tuossa. Mennään tsekkaamaan. Sano sille limaiselle pomollesi, että korjaamo on minun, enkä myy sitä mistään hinnasta.
Mieti hän vielä kerran, neiti hyvä. Mitä leipäjuusto ikinä tahtoo, sen leipäjuusto myös saa. Kuunteles nyt senkin, rasvaläjä. Sinulla on 10 sekuntia aikaa haihtua täältä ennen kuin vedän turpaan. Suorastaan tärisen pelosta. Valu nyt siitä vaan pihan puolelle ja käske pomosi painua. Oho, no, tukkini kaipasikin rasvausta. Alat käydä jo hermoilleni, rääpäle. Hilkaisepas vielä kerran tätä anteliasta ostotarjousta. Jätähän neiti rauhaan senkin ladon ovi. Täh? Mikäs sinä olet oikein komentelemaan minua? Ai mikä mä olen? Kyllä mä sulle pian selvitän, kuka mä olen! No mikäs hätänä? Tuliko pipi pikkupärinä pojalle? Nouse ylös ja puolustaudu senkin luuseri. Mikä sä luulet olevan sää? Hiiri! Onks sulla jotain hiiri vastaan? Varsinainen läävä koko korjaamo. Vilisen rottia. Rottia? Mun äiti ei kasvattanut mitään haisevaa rottaa. Menikö perille? On aika heilutta häntä! Listitään sen läski kasaan! Ei! Lisää kierroksia, kultaseni! Tämä ei kyllä pisteitä, herra! Johan on liukas jätkä. Joo, kelpais öljymainokseen! Ei hyydy pakkasellakaan, kun konettamme raspaillaan. Ei, nyt menee ohi nuotin. Ai, ai. Mitäs jos se ihan nuotille menee? Oi, luovutan. Oletteko kunnossa? Askelkin vielä, niin kopautan. Hetkinen. Älkää nyt hikentykö, tultiin vaan korjattaa pyöriin. Jees, ei hätää. Eikä minkäänlaista kiitosta. Voi ei. Jättiläiskerbiilin lauma on juuri pelastanut henkeni. Hiiriä? No hiiriä! Hiiriä? Kilpikonjako odotit! Siis hiiriä, joilla on antennit päässä ja pyörät alla. Älä unohda komeita lihaksia. On komeampiakin nähty. Ehkä, mutta et näin komeilla jätkillä. Mistä ihmeestä te putkahditte siihen? Marsista! Marsista? Marsista! Marsista! Haikuuko täällä? Ei taida uskoa meitä! Joo, en todellakaan taida uskoa. Veljekset on nyt mulle selityksen velkaa. No okei, okay, joo, se on pitkä juttu, joo. Planeetalle me tunkeutuu lemoava joukko plutolaisia. Katso tänne, niin näytä. Plutolaiset oli tuulannut kaikki luonnonvaransa ja niinpä ne sitten lähti koko maailmankaikkeuden laajuiselle ryöstöretkelle. Mitä ne Marsissa tekivät? Ne huijasi se omistukseensa, kaivoi sen ylös alas ja kuljetti maaperäaluksellaan Plutoon. Niin, hiiret yritti puolustautua, mutta suurin osa listi. Moto menetti taistelussa käsivarren ja vinski puolet naamastaan. Siksi sillä on naamari. No, mitäpä tuosta, kun jäljelle jäänyt puoli on näinkin komeata tavaraa. Se miten te sanoitte plutolaisten jyllänneet teidän planeetallanne. Tulkaas katsomaan. Kaikesta päätellen, ne ovat ehtineet tännekin. Gigano, pian omistan kaiken tämän kullanarvoisen maan. Sitten New Yorkiin, Pariisiin, Hampuriin, Detroitiin, Helsinkiin, ihan minne vaan. Vielä jonakin päivänä.
Anteeksi, Bobo. Kuulehan, rasvanahka pojusen. Niin, Bobo. Sotket mattoni öljyyn! Anteeksi, Bobo. IKEA löytää pätevää työvoimaa nykyään. No, enkös lähettänyt sinut ostamaan sitä Santun pientä korjaamoa? Eikä niin? Juu, Bobo. Ja eikä sinun pitänyt sitten tuhota se? Justiin niin, Bobo. No, miksi se seisoo sitten vielä pystyssä? Ei se ollut minun syyni, Bobo. Ihan tosi. Sellaiset isot hiiret. Hiiret? Prätkähiiret? Niin. Joko taas! Poltin päreni niiden hiirien kanssa jo Marsissa. Professori Muikki? Niin teidän juustaisuutenne. Muistatko ne kolme marsilaista hiirenrääpälettä, jotka pääsivät karkuun laboratoriostasi? Niin, ikävä kyllä pääsi käymään. En ollut edes kunnolla päässyt tutkimuksissani alkuun. Hei, proppa, miten ois neljä kättä, että vois taputtaa stereonaa? Suus, suppuun! Noikki, kuuntele! Nyt nuo hiiret ovat ilmestyneet tänne maapallolle. Mitäpä sinä aiot tehdä tälle asialle? Mä herra, jos tahtoo napata hiiren, niin sille täytyy rakentaa loukku. Erinomaista. Enää puuttuu vain syötti. No niin, valmista on. Ei hassumpaa jälkeen alkuunkaan. Tiedän sen. Muuten lisäsin vielä muutaman ylimääräisen toiminnon teidän aseisiinne. Millaisen? Esimerkiksi. Esimerkiksi tuollaisen. Oh jee, erinomaista työtä olette. Kiitos, olenpa sotettu. Parempi hakea ohjukset takaisin ennen kuin ne joutuvat väärin käsiin. Kello on 6 ja DJ Kapteeni Sika läväyttää eetteriin lähetyksen ensimmäisen Rock and Roll -biisin ja se on Guns N' Roses. Yes, Kapteeni Sika on taatusti tän galaksin tiukin DJ. Vai mitä jätkät? Joo. Minähän Santtu jäi nyhräämään. Hoi prätkäjätkät, himatkas ne jyrsien hampanet tänne pihan puolelle. Mulla on teille yllätys. Ei älkää, se on ansa. Turpatukko. Ah, tulliko pupupöksin? Oho, eivätkö ne ikinä käytä ovia? Päästä tyttö irti. Askelkin vielä, niin kiskasen narusta ja tyttö lentää kanssa taivaalle. No niin, jätkät, valmiina. Ei apua. Paikoillaan ne. Josko vielä kerran miettisit. Nyt! Oi, ei! Hyvä koppi, Hani. Ja vielä tyylikäskin vai mitä? Yö henkesi haisee. Oletko taas syönyt valkosipulia vai? Aina sama laulu. Ei koskaan kiitosta. Hei, 3-1 vastaan. Kuunteles nyt, raanitankkeri. Saat viedä meiltä haisevalle pomollesi vähän terveisiä. Mitä terveisiä? Sellaisia, että moottoripyörähiiret ovat saapuneet kaupunkiin. Ja että pirskeet on ohi. Menikö jakeluun? Eiköhän. Ei taas! No niin, pelataas vähän baseballia. Lyö ja valmiiksi. Kierre syöttö. Ja lyönti. Tästä ei kyllä pisteitä heru. Yes. Hyvää matkaa. Miksei kukaan muu kuin minä saata olla mitään aikaiseksi? Pitääkö kaikki tehdä itse? Niin teidän juustoisuutenne.
Hiirenloukku, se oli kurja esitys. On kumma, jos et saa niitä iljettäviä jyrsijöitä hengiltä. No, jos on rottia vintillä, ei auta muu kuin... Poiketaanpas pikku visiitille! Taisteluvalmius, jätkät! Tää paikka panna remonttiin! Miuki tollassi! Mitä tämä on? Hyökkäys! Aktivoikaa suojaus! Leipäjuusto ei varmaan hypi riemusta, kun näkee meidät. Nyt tuli seuraa. Kajannutaan. Miksei kukaan nitistä noita jyrsijöitä? Nykyään on niin vaikea löytää pätevää työvoimaa. Niin on, niin on. Hei, täällähän se plutolainen. No niin, mistä arvasit? Ilmastointi täytyy korjauttaa välittömästi. Noikki! Juuri niin, poikaseni. Vieläkö sinä minun muistat? Olenpa imarreltu. Ai että muistanko? Sä veit multa käden. Mutta mulla on uusi tilalla. Tsekkas tää! Erittäin mielenkiintoinen keksintö. Keksinestä puheen ollen. Saanen esitellä. Terminaattorin. Hasta la vista, yrsijät. No niin, taitaakin olla aika sanoa hyvästit vieraillemme. Kiitämme vieraanvaraisuudesta, mutta nyt alkaa olla korkea aika vääntää hanat auki! Nitistäkäänne! Hanajannut! Ottakaa te toi tollojengi, niin mä hoitelen ton pelkiei. Varsinainen tasapää! Täsipä nappe ison ihrasen rotan! Kyllä mä sulle rotan näytän! No niin, lapsoset, nyt on aika mennä tutimaan. Yes, kaksi yhdellä iskulla. Tule jos uskallaa. Tämä on loppusi, jyrsijä. I'll be back. Älä unohda kirjoittaa. Vie kauan ennen kuin toi rotisko on korjattu. Oho, mikä säkä. No kun te kerran joudutte oleskelemaan täällä, niin tuohan on hyvä piilopaikka. Tää? Tulostauluko? Miksei? Täältä leipäjuustojengeneen ei ikinä osaa teitä etsiä. Hän on oikeassa. No, kun nyt kerran koti on löydetty, niin mitäs jos mentäis hakee vähän sapuskaa? Hei, keskustassa on tosi hyvä juustokauppa. Miksi sä meitä oikein luulet? Hiiriksi? Mulla oli lähinnä mielessä hodarit ja
limu. Okei, ei kun! Kaikki mukaan. Paikoillanne, valmiit ja hanat aukii!